Jättää väliin. Leena Nurminen. Leena nostaa. Leena aloittaa tästä 33 kilosta ja nähdään ensimmäinen suoritus. Niin, siitä Rolling Thunderista kunnon ote ja näin nähdään erittäin tyylipuhdas suoritus ja varmasti valkosta nousee sieltä jyrkiltä. Sitten Terhi Vuorela, 33, otatko tämän painon? Jättää väliin Terhi Vuorela, Yvonne Häkkinen, otatko 33 kiloa? Selvä, Yvonne ottaa tämän. Ja näin, jyrkiltä varmaan nousee valkoinen kortti, kyllä. Ja miehet tuskin aloittaa tästä raudasta. 38 kiloa lastataan sitten seuraavaksi. Sitten lähdetään samasta. Anniina Saine, ottaako tästä? Kyllä. 38 kiloa Anniina Saine. Ja valkosta nousee Jaana Tanner, aloittaako 38 kilosta? Jaana lähtee tässä mukaan. Ja valkosta nousee Jaanalle Leena Nurminen, 38 kiloa, ja Leena nostaa. Se oli hyväksytty nosto. Terhi Vuorela nostaako 38, kyllä. Oliko hyväksytty nosto? Jyrki näyttää valkosta, Yvonne Häkkinen. 38 kiloa. Ja helpon näköisesti 38 kiloa valkosta nousee. Lastataan 43 kiloa. No niin, ole hyvä vaan. Anniina Saine, 43. Ja näin. Valkosta nousee Jaana Tanner, 38 kiloa. Jaana tulee vuoroon. Jaana on täällä joskus käynyt sotilaspenkkaamassa muistaakseni. Vuosien varrella tavattu monessakin näköisessä väännössä. Ja se oli hyväksytty nosto. Leena Nurminen sitten, 43 kiloa. Ole hyvä vaan sinne. Ja sitten kilpailija voi aina siinä vaiheessa ilmoittaa, kun yrittää omaa henkilökohtaista ennätystä, niin päästään tässä kaikki fiilareihin. Leenalle hyväksytty nosto, sitten Terhi Vuorela, 43 kiloa. Minuutti on kellokäynti, kello ei käy tuossa noin, mutta pitäisi laittaa tuo kellokäyntiin sinne 60 sekkaa aikaa, mutta kyllä se on jo pikkuhiljaa minuutti murenee tässä. Ei ote pysy, punaista tulee. Laita Aleksi aina se kellokäyntiin, niin se helpottaa tätä asiaa. Sitten Yvonne Häkkinen, 43 kiloa. Hyväksytty nosto. Sitten putsataan se ja vaihdetaan siihen 48 kiloa.
Ja se on mielestäni hyväksytty nosto, Jyrki varmistus vielä kyllä hyväksytty nosto. Ja Anna Tanner sitten 48 kiloa. Lähestytään sitten, jos se on 51,5 vai kuin se oli se Suomen ennätys, niin lähestytään jo niitä kiloja tiukasti. Taitaa olla Jaanan nimissä se, mikäli oikein olen ymmärtänyt. Helpon näköisesti Parasjoen nainen käsittelee näitä rautoja ja sitten Leena Nurminen. Kello aina käyntiin siellä, kun sanon nimeä. Lähtee irti! Ei, nyt lipsahtaa väkisin nyrkistä, vielä on vähän aikaa. Noin! Siinä oli tahdon voimaa. Mä uskon, että Valkonen sieltä Jyrkiltä varmaan heilahti. 48 kiloa Leena Nurminen, kättähän siinä saa vaihtaa ja sitten vuoro on Jonne Häkkinen. Terhi Vuorelan peli jo päättyi. Kello käy, minuutti lähtee siitä liikkeelle. Hyväksytty. Jonne Häkkisen 48 kiloa tuli Jyrki, hyväksy tämän noston ja sitten 50,5 kiloa, vaikka toi nyt sit näyttää ton 50 kiloa tuo sen. Se on nyt otettava sitten. Joku lähtee hakemaan sen prikan sieltä meidän salilta vielä tässä jossain vaiheessa. Tämä jää nyt tähän valitettavasti. Anninalta 48 kiloa, sitten Jaana Tanner. Näin sitten Jaana Tanner 50,5 kiloa hyväksytysti. Ja Leena Nurminen vuoroon. Kova otetta siihen. Nyt revitään. Usko. Tahtoo sitä! Repi! Tämä jää nyt valitettavasti Leenalta tähän, mutta tämä on puoli tuo Leenakin ansainnut. Kyllä tuo 48 kiloa jo ihan kova rauta on. Ja vuoroon tulee sitten samasta raudasta Yvonne Häkkinen. 50,5 kiloa. Ei ollut hyväksytty vielä. Ja nyt Raivoa. Kiukku päälle. Näin. Se oli hyväksytty nosto. Se oli ennätys. Se oli oma ennätys. Oma henkilökohtainen ennätys. Hieno Yvonne. Eli tarkka paino on nyt 51,75, kun meiltä puuttuu vielä se puoli kiloa, mutta ei jäädä nyt odottelemaan sitä. Lähdetään siitä, että siellä on nyt sitten Suomen ennätyspainot. Tämmöisen epävirallinen kuitenkin toi, että siinä on ainakin reilusti sitten se. Ja sitten Jaana, nyt sitten kiukku päälle. Jaana Tanner, ja nyt on sitten Suomen ennätys. Nyt sitten... Ei muuta kuin Raivoa! Ja ei painanut mitään, se tuli hyväksytysti sieltä. Jaana Tanner, käsittämätön nainen. Sitten samasta raudasta
Yvonne Häkkinen. Ja nyt lähdetään sitten. Samaa malliin äsken. Siellä on nyt reikä ilmassa. Anna mennä siihen samaan, mihin Jaana veti äsken. Tulee. Hop! Vielä vaan. Jaksaa. Ja se on nyt ihan... Kunnolla nyt, kiukkua! Satana! Nyt lähtee! Ai, se on nyt sekunnista murto-osasta kiinni, se ei ole ihan hyväksytty.